matkaa sinne kaupunkia kohti vai mitä, mutta... Tosiaan siellä etelän suunnalla, niin... Zombi taitaa tulla. Se kiertää tonne sivuun. Kummalle sivulle? Se on siellä vasemmalla. Tuolla koittaa katsella kiikareilla nyt. Elikkä suunnilleen sieltä, mistä minä lähdin. Ammunko? Survivalisti tai toi hunteri. Saatana. Elä vielä. Se kiertää tänne mun mettään. Noniin. Jep. Täytyy sit seurata tota aika kovasti. Tai siis mä en näe sitä, mihinkä se meni. Enää. Tossa on tää. No se on nyt suoraan siellä vastassa, että josko meidän pikkusen ottaa niin sinne alemmaksi. Tuu tulemaan Joni läpi. Joo. Heli taitaa tulla. Tulee sieltä just sen suunnan. Mä en voi oikein hirveästi katsella. Sama puki, mikä oli eilen tossa se jätkä itse asiassa tulee. Olet, että Joni ampuu. Tulee mua kohti se tyyppi. Joo, nyt se hävisi tuohon kukkulan taakse, mutta... Okei. Okay. Mä oon sen kaverin perässä tässä nyt. Joo. Hukkasin sen saatan. En näkikö sen, mut. Pitäisikö yrittää vähän tähystää tuosta avuksi? Se on nyt siinä, jos se juoksi toinen juoksi vierestä perkele. Täällä on 2 jätkää. No nyt mun vasemmalla puolella, jos katsotte, niin ei oo kuin 30 metriä ehkä. Siinä vai viimeksi näin.
Nyt on 2. Eiks noin käy siinä? 10 roundisia. Ja putki on siellä. Ne on todennäköisesti tuossa mun eessä tai sitten ne lähti kiertämään sinne. Mä en nähnyt ainakaan, että Nää on liikun lähtenyt pikkusen tosta. eteenpäin. No siis todellakin tossa mun vieressä, jos ne on vielä tossa, mutta... Sori siis, te katsotte mun vasemmalla puolella 50 metriä. Jos ne on vielä siinä, mutta ne jatko niinku juoksua sinne päin, että voi olla joo, että ne otti aika jalat alleen kun... Tuolla menee. No Crassille jo. Näkee, tästä näkee just hyvin sen. Crash jo. Meidän välissä vai? Tuolla. Kopterin keulan takana näkyy nyt, vilahti äsken reppu. Aina lähti. Joo, tulee sinne sinua kohti nyt. Mua kohta. Ei, tuli vielä takaisin. Jep. Plus 100 points. Oliko se yksi vaan? Se mikä ryömisi, se mihin sä osuit, varmaan se. Joo. Sitten tuli takaisin siihen keulalle ja lähti ryömi eteenpäin. Todennäköisesti täällä mun... Varmaan toinen jäi suojaamaan ton. Ja se on tässä mun vieressä jossain. Kattelee varmasti aika kovasti tänne päin tällä hetkellä. Ja hirveästi alkoi paikalla. Kuoliko se kuusen alle se toinen jätkä? Ei, kun se kuoli siihen kopterista sinuun päin joku 10 metriä. Missä kohtaa? Meidän just... Okei. Paljon puskeja ja vaikka mitä kaikkea. Kuusen alla vai missä? Se on tuossa mun suoraan ees. Plus 100 pistettä. Kiitos. Todennäköisesti pelastin. Mä osuin ilmeisesti lonkalta veli, kato kun mulla on se unerttiskouppi. Ei mulla ollut... Oh, kiitos. Se todennäköisesti auttoi tää homma.